Hieno homma. Hei, tervetuloa ensimmäiseen traumakafeeseen sitten mahtavan traumasummitin. Traumasummitista on noin kuukausi aikaa ja tässä on jokainen ehtinyt hieman jäsenellä ajatuksiaan ja fiiliksiään siitä, mutta yleisesti ottaen kyseessähän oli jymymenestys. Ja traumasummitin jälkilöylyt, jos voisi sen näin laittaa, on tämän traumakafeen aiheena. Tämän traumakafeen ei nyt voi sanoa vieraina varsinaisesti, vaan sanoisinko panelisteina on Anne Pelkonen, psykiatri ja kouluttajapsykoterapeutti. Tervetuloa. Kiitos. Johanna Linner-Matikka, yhteiskuntatieteilijä ja sosiaalityöntekijä. Tervetuloa. Sitten mukana on myös Marika Pekkala, joka oli Traumasummitin päägraafikko ja oli myös yhdessä tämmöisessä puheenvuorossa siellä mukana. Kiva, että olet täällä. Tervetuloa. Ja Kati Sarvela, hammaslääkäri, kirjailija, terapeutti ja kuten kaikki nämä edellä mainitut trauma-informoidun työotteen legendoja. Hyvä. Mahtavaa, että tänne on taas saatu näin paljon porukkaa mukaan. Muistutettakoon, että tämäkin traumakafe nauhoitetaan ja tulee sitten jossain vaiheessa jälkilähetyksenä. Anne, me ollaan nyt sovittu, että saatat tästä näin homman haltuun. Mä tarkkailen chattia ja jos teillä hyvät katsojat tulee kommentteja tai ajatuksia mieleen, niin laittakaa ne vaan heti, kun se ajatus sikiää nyt tuonne chattiin, niin käydään niitä jossain vaiheessa läpi. Meillä on ollut aiemmin silleen, että on ollut sellainen kyselytuokio tuolla lopussa, mutta tämän traumakafeen luonteesta johtuen, niin saattaa olla, että voidaan hyvät kommentit ja kysymykset ujuttaa tähän keskusteluun mukaan. Niitä on näin. Kiitos kaikille, että olette mukana ja Anne, ole hyvä. Kiitos. Kiitos Pekko tästä jo sun legendaarisesta tyylistä esitellä vieraita ja osallistujia. Ja oli sellainen ajatus, että pidetään tästä traumakafeesta tällainen, että ollaan niin kuin kaikki vähän niin kuin suuremman pöydän ääressä ja kaikki osallistutaan keskusteluun. Varmastikin mukana olijat olivat mukana sitten tuossa summitissa ja mukava kuulla erilaisia ajatuksia, mitä se herätti, mutta jos me aloitellaan tällä meidän järjestäjä porukalla, että mä itse olin häkeltynyt siitä erityisesti siitä, no ensinnäkin siitä, että me saatiin niin hienosti puhujia mukaan ja niin monipuolisesti erilaisia aiheita. Ja sillä tavalla tosi hieno kokonaisuus ja sitten kaiken kaikkiaan se, että kuinka paljon ihmisiä kävi linjoilla niiden 3 päivän aikana ja varmasti sitten myös niitä nauhoituksia katsomassa. Millaisia tunnelmia teille jäi, mitkä oli erityisen mieleenpainuvia kohtia teidän mielestä? Mennäänkö me jossain järjestyksessä? No sä aloitit jo, niin sä voit jatkaa. Joo, mulle jäi todella hyvä mieli ja paljon tuli palautetta. Mä sanoisin, että ihan 95% oli positiivista palautetta. Ja osallistujia oli niin kuin 2-3 kertaa enemmän kuin me odotettiin, siis yleisöä. Ja sitten ehkä mulle jäi mieleen se, että tuntui siltä, että oli kiva, että siellä oli paljon myös näitä kokemusasiantuntijoita. Eli että huomasi, että suuri yleisö niin tykkää siitä, että on mukana näitä tavallisia ihmisiä myös, jotka jakaa näitä kokemuksia. Ja jäi semmoinen kiitollinen
olo nimenomaan kanssa tästä, että tässä on niin moni teki niin paljon vapaaehtoistyötä, että jotenkin on ihanaa, että Suomessa ihmisillä on tämmöistä tahtotilaa, kun ollaan niin kuin näin tärkeän asian äärellä. Kiitos. Eikä pelkästään niin kuin sen summitin aikana, vaan jo sitten sitä aiemmin, kun kysyttiin ihmisiltä ajatuksia summitista tai näistä, miksi trauma-informoitu näkökulma on tärkeää näihin markkinointivideoihin, niin sinnehän käytännössä poikkeuksetta ihmiset lähti mukaan. Joo, totta. Ja nekin oli mun mielestä hirveän arvokkaita ne etukäteisnauhoitteet. Mm. Et kiitos näille henkilöille myös. Mitäs Marika? Niin, no siis jotenkin kun lähtee siitä, muistaa silloin viime syksynä, kun Katin kanssa istahettiin jonnekin kahvila, että nähtiin tyyliin ekaa kertaa livenä ja näin, niin sitten alettiin niin kuin suunnittelemaan tätä ideaa, että se oli vaan semmoinen niin kuin idean poikainen silloin, niin että mihin tämä kasvoi sitten loppupeleissä, niin tämä oli ihan siis mieletöntä, en mä yhtään osannut edes ajatella noita osallistujamääriä ja semmoista, niin jos siellä niin kuin nyt oli se 9500 osallistujaa sitten loppupeleissä ainakin, niin se tuntuu aika mielettömältä, että on saatu niin paljon ihmisiä kasaan ja sitten se kaikki positiivinen palaute ei ole vielä ehtinyt edes kaikkea niin kuin lukea, niin se niin kuin antaa tosi paljon sitten jatkon kannalta myös meille eväitä sitten, että voidaan kehittää eteenpäin tätä konseptia. Ja tässä jotenkin näkyy silleen tämä monialainen yhteistyö tosi hyvin, että kun yhdistetään niin kuin voimat silleen, just tämä, mä olin itse siinä visuaalisen puolen kanssa, että sitä oli niin kuin kiva lähteä vähän niin kuin tyhjästä rakentamaan tämmöistä uutta systeemiä myös sillä kannalta, että tykkäsin kyllä myös näin ja sitten, että sai niin kuin tuoda just omia ideoita kanssa siihen mukaan, niin tästä tuli niin kuin meidän näköinen myös juttu sitten selkeästi ja sillä, että jotenkin kun joku taisi sanoa, että se niin kuin näytti isommalta, mitä se todellisuudessa sitten oli, että meitä oli niin kuin aika pieni ryhmä siellä taustalla, mutta niin kuin, että hienoa, että se näytti silleen sitten ulospäin tälleen niin kuin isommalle. Ja just mietin tuota kokemusasiantuntijuutta ja tällaista, että varmaan niin kuin ne puheenvuorot jäi monella mieleen ja sitten se niin kuin tuo sinne ruohonjuuritasolle sitä tietoa myös, että se toimii vähän niin kuin siltana sitten tämän ammattilaisten puheen ja sitten niin kuin ihmisten, jotka ei vielä tiedä näistä asioista niin paljon, niin sitten he niin kuin pystyvät sitä kautta lähteä tutustumaan matalammalla kynnyksellä. Niin tämmöisiä asioita ainakin tuli nyt mieleen tästä. Joo, mä muistan siinä alussa, kun katsottiin, että ei, meillähän alkaa ilmoittautumispaikat olla täynnä, niin tuli sellainen tunne, että meillä on iso auditorio, missä paikat on täynnä, mutta sitten me kannettiin lisää tuoleja, kun ostettiin sitä kaistaa lisää, että aivan kuin olisi kannettu saliin lisää tuoleja sinne sivustoille, että mahtui sitten kuitenkin enemmän porukkaa kuin mihin oltiin varauduttu. Pakko vielä Marikalle sanoa ja Pekolle suuret kiitokset kanssa. Et viimeksi eilen eräs henkilö sanoi, että oli niin upeasti visuaalisesti toteutettu ja ammattitaidolla. Eli siitä on tullut myös kiitosta. Eli mun mielestä niin kuin Pekko ja Marika oli keskeisessä roolissa näissä niin kuin videoiden tekemisessä ja siinä, niin kuin, että niistä tuli niin laadukkaita. Joo, kiva kuulla. Kiitos ja Pekolle myös kiitokset multakin, että oli niin kuin, toimi hyvin saumattomasti tämä yhteistyö ja muutenkin tuolle Jerelle ja Ramille kanssa. Kiitokset. Älkääs nyt, tässähän alkaa punastumaan. No Johanna, millaisia ajatuksia tässä kohtaa? Joo, kiitokset minultakin koko tiimille ja visuaalisesta ilmeestä ja videoiden taltioinnista ja jakamisesta ja kaikesta, niin aivan mahtavaa työtä. Tässä on ollut todellakin piskuinen lauma tekemässä isoa tapahtumaa, joka kasvoi tämmöisestä idean siemenestä suureksi eventiksi. Ja
varmaan päällimmäisenä kiitollisuus ja ylpeys siitä työstä, mitä tämä porukka on tehnyt pääasiassa vapaaehtoisvoimia ja semmoisesta sydämen palosta. Jakaa tietoa ja tulla koota ihmisiä yhteen tämmöisenä poikkeusaikana. Että se on jollain tavalla, mun mielestä joku sanoi, että se oli vuoden mielenterveysteko, ja mä mielelläni otan sellaisen määrittelyn vastaan meille yhteisesti, koska sitä se munkin mielestä oli. Mä oon viime päivinä miettinyt jotenkin sitä traumasanaa vieläkin, että se on Suomessa vieläkin vähän jollain tavalla niin kuin latautunut termi, kun taas Amerikassa ja monissa muissa englanninkielisissä maissa se on jo niin kansankielistynyt ja se on jotenkin hyväksytty, että meillä ehkä masennussanana on niin semmoinen yleinen, siihen ei enää liity sellaista leimaa, mutta traumaa saattaa vielä liittyä. Ja kun mä katsoin Yle Areenasta dokumenttia Ahdistaa non-stop, suosittelen kaikille, niin siinä puhutaan enemmän pahoinvoinnista. Ja sitten mä ajattelen, että trauma on usein se pahoinvoinnin juurisyy. Ei välttämättä aina, mutta yllättävän usein seuraa erilaista oireilua, jota me kutsutaan ahdistukseksi, masennukseksi, epämääräiseksi, epämukavaksi oloksi, merkityksettömyyden tunteeksi. Ja mä jäin vielä miettimään sitä, että tämä oli ihan huikea tämä määrä, jota ihmisiä niin kuin saatiin paikalle. Ja mä luulen, että yksi kiitos siitä on toisaalta se erittäin upea visuaalinen ilme, että se oli laadukkaan näköisesti niin kuin tuotettu, mutta myös se, että se maksutilaisuus, että silleen varmasti lähti. Mutta vielä mietin sitä, että jos ei olisi ollut maksuton, niin tämä trauma teemana, niin kuin paljon se vetää, että onko se vieläkin semmoinen kovin professionaalinen, ammatillinen termi, joka sitten jättää joitain ulkopuolelle, pitää puhua kankieisen, että on kiva kuulla kuulijoiden ajatuksia tästä, vaikka chatin, niin muutenkin tästä, kun jatketaan keskustelua, mutta kaiken kaikkiaan siis yhdyn kaikkiin edellisiin ja valtavan upea, hieno tilaisuus ja olen saanut lukea niitä palautteita, joita me saatiin myöskin todella paljon. Kiitos kaikille, jotka kirjoitti ja antoi palautetta. Se käy itsestään selvää. Ja sitä on tullut sitä kiitosta myös sitten ihan henkilökohtaisesti tutuilta ja kollegoilta. Tämä oli kaikin puoli onnistunut. Ja ehkä voi sanoa ihan hyvällä omalla, että yli odotusta. Joo, ja kyllähän toi trauma-sana niin on niin kuin monesti niin kuin ammattilaistenkin kesken hirmu kapeasti ymmärretty sana, että se on vaan joku yksittäinen, että se on tapahtuma, joku yksittäinen tapahtuma tai täysin niin kuin arjesta poikkeava tapahtuma, niin kuin kun tuota onnettomuus tai joku vakava väkivallan teko. Että se tapahtuma on se trauma. Se on hyvin kapeasti ymmärretty. Mutta toivottavasti, niin kuin mä ajattelen, että se monipuolisuus, mistä niin kuin, mitä kaikkea tässä näiden päivien aikana, ja jos vielä ajattelee, että vaikka tämä oli, summittihan oli suunnattu niin kuin kaikille ihmisille, niin mä ajattelen, että myös ammattilaiset varmasti sai niin kuin monenlaisia näkökulmia, itsellekin oli tosi mielenkiintoisia näkökulmia tarjolla, niin se myös auttaa laventaan sitä sen niin kuin käsitteen määrittelyä, että se ei tarkoita, se ei ole mikään yksittäinen tapahtuma tai mikään tapahtuma itsessään, ei ole trauma, vaan se on ne erinäiset vaikutukset, mitä erilaisilla tapahtumilla on. Mitenkä täällä kahvilassa muulla porukalla, niin millaisia kokemuksia ja ajatuksia muilla oli summitin aikana ja sitten näin jälkitunnelmissa? Mä voin vaikka aloittaa tämän Anu Disso ry:ltä. Ihan mahtava tapahtuma. Ja se oli jotenkin hyvä, että ne nauhoitettiin ja sai viikon aikana katsoa. Että sai sitten niin kuin laittaa sen siihen omaan aikatauluun. Ja ehkä just hyvä, että oli vaan sen viikon. Ja sitten ne tulee kuunneltuakin.
tai katsottua. Ja tosi ihana. Ja mä ajattelin tuossa traumasanasta, että sinnikkäästi vaan pitäisi niinku jatkaa sitä sen niinku tietoisuuden levittämistä. Että nimenomaan itse ajattelen, että se pitää niinku puhua asioista nyt oikeilla nimillä. Et se on ainakin itselle tosi tärkeää. Kiitos. Millaisia muita ajatuksia? Mäkin voisin sanoa Antti myös Pisso ry:stä. Todella hienoa, että oli ilmainen tapahtuma. Kumminkin niin paljon ihmisiä, joilla ei ole edes mahdollisuutta terapiaa aloittaa, kun ei vaan ole terapeutteja, niin sitten, tai talous on tiukka, niin on ollut tämmöinen mahdollisuus. Kiitoksia ihan suunnattomasti. Olisiko muilla osallistujilla vielä noin yleisellä tasolla ajatuksia? Tai jos mä kysyn, että mitkä oli niitä puheenvuoroja, jotka nyt kun ajattelee, niin jotka oli vaikuttavimpia tai joista sai jotenkin eniten ajatuksia itselleen, niin mitkä puheenvuorot nousee mieleen? Hannu voisi jatkaa täytyy. Ole hyvä. Joo, mun ääni on kuulunut vähän huonosti näistä Zoom-lähetyksissä, mutta toivotaan, että saatte selvää. Mun päällimmäinen tunne on kiitollisuus, eli tämä oli valtavan hieno panostus kaikilta. Ehkä henkilönä Anne, sinun puheenvuoro nousi henkilökohtaisesti minun omaksi, ihan kuin olisi puhuttu minulle. Eli tässä mä tein tämän, jännä miten tuntuu, että siitä on niin kauan, että siitä ei ole reilu kuukautta. Niin se oli kuitenkin määrältään aika haastava, koska oli materiaalia niin paljon. Mä otin ne videot ja tein muistiinpanot, en ole vielä ehtinyt nää käymään läpi. Itselläni henkilökohtaisesti oli myöskin tämä sukupolvien välinen traumalähetys. Sen takia lähellä, kun itse on tämmöisen 11 syntyneen sotaveteraanin iltatähti, eli synnyin 60 vuonna. Eli sain seurata tämmöistä isän sotaa, hänen loppuelämänsä, eli hän kävi tämän trauman läpi, eikä hän siitä päässyt niin kuin läpi, vaikka hän sitä kävi, että siinä varmaan semmoinen 20 vuotta mun elämästä meni ihan hänen. Ei sitä niin kuin oikein silloin ymmärtänyt, tuo on vaan isä, joka juttelee itsestä ja sillä on välillä ryssiä ympärillä ja hirveän hyvä se tuli tuolla tavalla, niin kun, että se siirtyy. Mulla on mielikuva tämmöisestä hymyn määrästä, että neljäs sukupolvi, kun se oli, kun vasta pystyy niin kun hymyileen täysin koko kasvoilla, että se on muuten semmoista vakavaa mielistä olemista. Eli tässä varmaan riittää töitä nyt pitkäksi aikaa. Kyllä on teille, joka osaa motivaatiota jatkaa, koska itse 2004 töissä traumatisoiduin ja en mä niin kuin oikein ole siihen saanut apua. Ihmisessä otin yhteyttä Helsingin traumayhdistyksen, ei mahdu. Mun sijainti on täällä keskellä Suomen Iltalammessa, niin oikein saman sekään, että Oulussa oli joku, mutta en mahtunut sinnekään. Että mä täällä terapian sain, mutta se trauma edelleenkin vähän semmoinen kysymys.
Sitä voi vähän niin kuin katella, vähän niin kuin syrjää silmällä, se on niin kiellettykin alue. Kiitoksia paljon kaikille ja kannustuksia jatkoon, odotetaan jatkoa. Joo, kiitos. Kiitos Hannu. Kyllä nämä, niin kuin kaikki kommentit on sellaisia, jotka niin kuin antaa myös sitä motivaatiota ja kannustaa jatkamaan, että hirmu tärkeitä. Kyllä mä ainakin itse koen, että ne on tosi tärkeitä ja lämmittää kyllä sydäntä. Johanna, sä näytät siltä, niin kuin sä haluaisit sanoa jotain. Mä luit oikein. Mä ajattelin kysyä läsnäolijoilta, että onko joku teema, jota traumasummit kosketti, tai oikeastaan me kosketettiin kaikkia teemoja hyvinkin pinnallisesti, että se oli kattaus, vähän niin kuin cocktail-paloja olisi tarjoiltu, monenlaisia eri näkökulmia, mutta onko joku sellainen mielen päällä tai jäänyt kysymyksenä tai toiveena, että joku teema, johon toivoisitte, että syvennyttäisiin mahdollisesti seuraavassa summitissa syvemmin. Itselleni tämä tämmöinen yhteiskunnallinen taso, jota Gabor Maté käsittelee tässä Wisdom of Trauma-dokumentissa, joka on katsottu myös maksutta, niin on varsin kiinnostava, että millä tavalla traumatisoituminen kollektiivisesti näkyy yhteiskunnassa ja oikeastaan ihan globaalisti päätöksenteossa ja tavassa toimia. Se on minusta itsestäni kiinnostava, mutta minkälaisia ajatuksia teillä kuulijat on? No, täällä on... mulla jäi vaivaan, että minulla on joku ajanpuute tässä, valtava määrä materiaalia vielä arkistos, mutta minä perehtyy. Uniteemana itselläni jäi tämä uni, jälkitauti näin, ja on vieläkin, vaikka vuosi oli 2004, kun täytyy tapahtumaan niin uni. Vakuushermo on tämmöinen tämän päivän juttu, joka varmaan myöskin kiinnostaa monia ja mua itseäni henkilökohtaisesti. Siinä on jotain. Tässä on vähän jännä soundi, että nämä on vähän semmoisia kiellettyjä asioita. Ikään kuin, että vakuushermo on, mutta sitä ei saa katsoa tai tutkia. Tähän liittyy joku tämmöinen kielletty. Yhtä lailla kuin tämä sukupolvien välinen trauma, niin siinä oli tällainen sound, tai on niin kuin ollut tällainen soundi, että siitä ei saa puhua. Eli tämä puhumattomuus pitäisi murtaa ja sitä kautta katsoa, että mitä siitä seuraa, kun alkaa puhumaan. Ja mä itse ajattelen, että se on niin kuin tosi hyvä asia, kun puhutaan. Oli kyse unettomuudesta, traumasta, vakuushermosta tai mistä tahansa. Huippusuorituksia nämä oli kaikki omalla laillaan. Kiitos. Joo, mä kans ajattelen, että se ylisukupolvisuus on todella mielenkiintoinen aihe, että se on, olen ajatellut, että se kyllä olisi, on varmastikin sellainen mitä kannattaa lähestyä sitten. Ja sehän olikin traumakafeissa hirveän suosittu se sotatraumakafe. Sen perusteella voisi ajatella, että sille on niinku kiinnostusta myös niinku muista näkökulmista kuin siitä sotaan näkökulmasta. Hyvä. Annetaan seuraavaksi puheenvuoro Päiville. Päivillä on ollut käsi pystyssä. Päivi, ole hyvä. Kiitos paljon. Tässä on Päivi Kumpulainen, FinFami ry Pirkanmaa, kokemusasiantuntijana ollut 2 vuotta. Ja tähän ihan lyhyesti haluaisin kommentoida, että ensinnäkin tietysti kiitokset tästä tapahtumasta, joka oli aivan niin kuin
erittäin silmiä avaava itselleni henkilökohtaisesti. Ja sitten tästä toivomuksesta seuraavaa summittapahtumaa ajatellen haluaisin just tätä keskustelua tästä lapsuuden ajan traumatisoitumisesta niin kuin enemmän avaa niin kuin, lapsuuden ja nuoruuden ajan traumatisoitumisen vaikutuksesta elämään ja erityisesti tärkeänä sitä, että millä tavalla sitä saataisiin tuotua ihan yhteiskunnan niin kuin rakenteisiin ja hoitokäytäntöihin, että se niin kuin huomataan ja sitä niin kuin tuotaisiin esiin siellä ihan kohdatessa näitä niin kuin lapsia ja nuoria. Eli tämmöistä niin kuin rakenteellisen... Kyllä, rakenteellista muutosta, koska sille on suuri tilaus ja mä itse tosiaan niin kuin olen niin kuin näitä kokemusasiantuntijan puheenvuoroja myöskin niin kuin tehnyt, niin mulla on taustana siis oman äidin psykoosisairaus, kun olen ollut lapsi ja olen ollut niin kuin omassa tavallaan niin kuin huolehtinut asioista, jotka ei lapselle kuulu ja jäänyt sillä tavalla niin kuin, näkymättömäksi siinä. Se on vaikuttanut mun elämään monella eri tavalla, että totta kai se ei ole ainoa trauma, mutta et tämän tapahtuman ansiosta nimenomaan mä oon itse herännyt siihen, että mä oon alkanut nyt käyttää näistä mun kokemuksista tätä traumatisoituminen sanaa ja ihmettelen sitä, että niin monta hoitokontaktia kun on elämäni aikana ollut siitä niin kuin 80-luvun loppupuolelta asti, niin ja sitten mulla on myöskin lapsi, niin perheneuvolassa eikä missään ole puhuttu tästä traumasta. Ei kukaan ole niin kuin ehdottanut eikä kysynyt, vaikka mulla on kaikki, olen käynyt läpi kaikki mahdolliset traumaoireet. Ja kyllähän se näin on, että tavallaan jos me ajatellaan sitä ylisukupolvisuusajatusta, että me voidaan katsoa sitä niin kuin taaksepäin, mutta meidän täytyy katsoa sitä myös eteenpäin, että mitä me voidaan tehdä, jotta se sukupolvien ketju katkeaa siihen, että me ei anneta niitä paketteja eteenpäin sitten tuleville sukupolville. Ja samalla tavalla tämä nämä tällaiset rakenteellinen traumatisoituminen on sellaista, mikä niin kuin jatkuu, jos sitä ei pysähdy havainnoimaan. Kyllä. Jatka toki. Joo, ei. Siis haluan vaan sanoa, että oli aivan huikea tapahtuma, että seurasin 3 päivää tätä. Okei. Mä hyppään tähän keskusteluun mukaan. Tuli nimittäin näistä äskeisistä puheenvuoroista. Kiitos teille niistä. Tällainen ajatus mieleen, että kun siellä on ollut 9500 kävijää, ja tämä kävijäkunta on ollut varmasti niin kuin aika laidasta laitaan, on ollut ammattilaisia ja sitten on ollut ihmisiä, tavallaan sanottaisiko tällaisia siviileitä, joita trauma ei ammatin puolesta koske. Niin miten te näette, arvoisat trauma-informoidut työotteen legendat, että miten ehkä mahdollisesti seuraavassa traumasummitissa pystyttäisiin
vähän ojentaa kättä näille henkilöille, joita trauma on henkilökohtaisesti koskettanut muutenkin kuin, että kerrotaan erilaisista traumoista tai niiden otteista? No ensimmäisenä tulee mieleen, että näiden puheenvuorojen väliin voisi rakentaa jotakin harjoitteita, jotka olisi vakauttavia ja sillä tavalla tai resurssoivia harjoitteita, joista saisi vähän sitten sellaista jotain kättä pidempää ehkä sinne arkeen. Muutama harjoitus, joihin voisi tutustua ja jotka voisi jäädä ehkä nauhoitteina sitten omaan käyttöön ehkä sen summitin jälkeen, näin äkkiseltään tulisi tällainen ajatus mieleen. Ja sitten tuosta sun kysymyksen asettelusta tulee se ajatus, että ihminen on joko siellä ammattilaispuolella tai kokijapuolella, kun kuitenkin se totuus on se, että hyvin monella ammattilaisellakin on traumaattisia kokemuksia. Ja moni ammatti traumatisoi, että yksi ihminen ei ole vaan niin kuin yhdessä roolissa katsoessaan traumasummittia, vaan useammassa roolissa. Ja jopa niin kuin mä ajattelin, että terveydenhuollon ammattilaisillakin on paljon niin kuin oppimista, että esimerkiksi suunhoidon ammattilaiset aika harva tietää paljonkaan traumoista. Eli että me ollaan niin kasvatusalalla aika samassa asemassa kuin tavallaan niin kutsutut tavalliset ihmiset. Mutta mä luulen, että psykoedukaatio on tosi tärkeää kuitenkin. Ja se on totta, että tuolla voisi ehkä tuoda esille vielä näitä esimerkiksi kolmannen sektorin toimijoita, jotka tekee semmoista vertaistyötä, että voi hakea apua, koska kolmannella sektorilla on aika paljon osaamista. Tulee mieleen vaan täälläkin mukana oleva Disso ry, niin teillä on näitä, mä en muista, oliko se voimavararyhmiä, millä nimellä ne kulkee? Vertaiskahvilat. Vertaiskahvilat, joo. Että tämän tyyppistä toimintaa on, niin mun mielestä se on jo kättä pitempää, että voi, niin kuin jos pystyy osallistumaan johonkin tämmöiseen ryhmämuotoiseen vertaistoimintaan. Nimenomaan. Mä voisin nopein lukasta tuolta chatista ensiksi Minnan kommentin, että itselläni tämän vuoden tapahtumassa se kokonaisuus kaikki ne puheenvuoroineen oli tärkeä. Todella vaikea poimia sieltä erikseen joku yksi puheenvuoro, kuuntelin kaikki ja osan kuuntelin toiseenkin kertaan. Kokonaisuutena tapahtuma loi mielestäni myötätuntoa ja lisäsi tietoisuutta ja ymmärrystä. Tämä kommentti, kiitos Minnalle siitä. Tämä tuli siinä vähän aiemmin, mutta nyt tämä Marjo Huotarin kommentti taas menee näin. Yhteiskunnallinen taso ja globaali taso esimerkiksi päätöksenteossa, valtarakenteessa ja niin edelleen kiinnostaa ehdottomasti. Kaikki tietoisuuden lisääminen yleisellä tasolla on todella tärkeää. Itselle jäi erityisesti mieleen hevonen peilinä, koska itselläni on hevosavusteinen työnohjaus ja olen kouluttautunut vaativien vuorovaikutustaitojen hevosavusteisessa Soul-tiimin koulutuksessa. Mä voisin vielä jatkaa tuohon Pekko sun aikaisempaan kysymykseen. Sen lisäksi, mitä Anne ja Kati nosti, tosi tärkeitä näkökulmia. Toisaalta noi harjoitteet, kolmannen sektorin toimijoiden tarjoama tuki eri puolilla Suomea. Ja sitten toi näkökulma on musta tosi tärkeä koko ajan pitää mielessä, että ne ammattilaisetkin on vaan ihmisiä ja monilla ammattilaisillakin on vaikeita, haavoittavia kokemuksia elämähistoriassa. Se, mitä mä ajattelen, että on tosi tärkeää kuljettaa tasapainossa silloin, kun me puhutaan traumasta tai lähdetään pilkkomaan, että mitä kaikkea se trauma tarkoittaa ja minkälaisia oireita ja miten se vaikuttaa arjessa ja miten se siirtyy sukupolvisesti, niin on just keskittyy myös siihen, mihin Annekin viittasi aikaisemmin. Eli miten nämä ylisukupolviset kierteet katkaistaan, miten me löydetään toipumisen tasoja
huolimatta siitä, että me ollaan koettu hyvinkin vaikeita, haavoittavia kokemuksia, koska se on mahdollista. Ja ei ole mitenkään mielekästä eikä tarkoituksenmukaista ikään kuin jäädä makaamaan siihen ja tarrautuakin. Joskus voi käydä nimittäin niin, että me vihdoin saadaan ikään kuin semmoista itseymmärrystä ja joku rupeaa sanottaa sitten meidän syvintä kokemusta ääneen ja meillä tulee kokemus siitä, että mä oon tullut nähdyksi, koska se on yksi tärkeimpiä kokemuksia toipumisen polulla, että mä tuun nähdyksi. Se mun kärsimykseni tulee tunnistetuksi, nähdyksi, ymmärretyksi. Niin on myöskin löytää ne askeleet siitä eteenpäin. Miten mä voin elää sen kivun ja kärsimyksen kanssa ja löytää sitten merkityksellisyyttä ja hyvää oloa. Pikkuhiljaa askel kerrallaan. Sellaista standardiratkaisua ei ole, että näin ja näin kauan kestää toipua. Ja sitten olet valmis, se on jokaisella yksilöllinen polku, mutta että sitä kohti kuitenkin mentäisi. Että se on niin kuin kaikkein oleellisinta ja sen yhteyden jälleen luominen sekä itseen että toisiin, luottamuksen ja toivon löytäminen, niin ne on sellaisia tärkeitä elementtejä. Että niitä mä ehkä pitäisin esillä niin kuin vähintäänkin yhtä paljon kuin nyt tällä kertaa, mutta ehkä vielä sitten enemmänkin. Ja jatkaisin tuosta Johannan teemasta. Että mä ajattelen, että tähän kuuluu kuitenkin hyvin läheisesti myös tämä sosiaalinen oikeudenmukaisuus, jos me ajatellaan näitä lasten haavoittavia kokemuksia. Eli mä ajattelen jotenkin itse, että trauma-informoitu työote ja sosiaalinen oikeudenmukaisuus, ne kulkee käsi kädessä. Marginaalissa olevat ihmisryhmät ja erityisesti lapset, niin nehän ovat niin kuin nimenomaan niitä ihmisiä, jotka aikuisena oireilevat kaikkein eniten. Tulee paljon inhimillistä kärsimystä ja paljon yhteiskunnallisia kustannuksia just siitä, että niin kuin, lapsia ei kohdella tasavertaisesti ja he eivät saa sitä aikuisen riittävää hyväksyntää ja kiintymystä. Eli mä ottaisin tämän sosiaalisen oikeudenmukaisuuden myös esille, että mun mielestä se kuuluu tähän teemaan myös. Kyllä. Tuleeko nyt kuulijoilla ajatuksia ja ideoita suhteessa seuraavaan summittiin? Mä kuuntelin lähes kaikki, mutta jotenkin nyt muistipätki, että en edes kuitenkin kunnolla muista, mitä siellä oli, niin tämä voi olla, että tämä oli sinne sisällytetty, mutta jotenkin itseä kiinnostaa kauheasti se traumojen vaikutus vanhemmuuteen, se ainakin oli, se kiinnostaa tosi paljon, mutta sitten niin yleisestikin traumojen vaikutus niin myöhempiin ihmissuhteisiin tästä aiheesta. Se voi olla jotenkin niin vallitsevaa, ja sitä ei minusta hoksata, että sekin johtuu, että miksi haastaa niin parisuhteet tai ystävyyssuhteet, että sekin niin voi löytyä sieltä. Mm. Kiitos Anu, toi oli tärkeä, koska minusta tuntuu, että parisuhde ja trauma ei ehkä ole ainakaan keskeisenä teemana läsnä. Me kyllä Harria vähän kyseltiin, kun on kirjoittanut trauma- ja rakkauskirjan, että siinä on yksi korvan taakse laitettava teema ehdottomasti. Ja kyllähän ne kaikista haavoittavimmat kokemukset syntyy nimenomaan niissä läheisissä ihmissuhteissa, jolloin sitten se, missä ne trauma-ilmiötkin tulee esille, niin ne on siinä vaiheessa, kun ihmissuhteet tiivistyy ja lähenee, niin se pelko aktivoituu ja ne traumareaktiot tulee näkyviksi, niin se on kyllä tosi keskeinen ja hyvä ajatus. Minna laittoi tänne chattiin yhden kommentin, ja jos Päivil oli toi käsi taas ylhäällä, niin Päivi saa mun jälkeen puheenvuoron, mutta Minna laittoi just nimenomaan tuohon ensi vuotta varten, että yksi aihealue tuli mieleen ensi vuoteen, trauman mahdollinen vaikutus opiskeluun ja mitä tukea tällöin tarvitaan, ja toivotaan koulun ja oppilaitosten puolelta. Siis ihan tavallisilta opettajilta, ei pelkästään terveydenhoitajilta ja koulupsykologeilta. Varsin mielenkiintoinen mun mielestä
aihe, joka koskettaa sitten varmaan vähän nuorempia ihmisiä. Ja itsenäistymisvaiheessa olevia ihmisiä, että se on kyllä on myös tosi hyvä aihe. Ja kun katsottiin, tai kun sieltä Summitin taustasivulta näkyy niitä osallistujia, niin Summittiinhan oli, me oltiin tavoitettu myös niin kuin nuoria, mikä oli tosi mukava juttu, että nuoretkin oli löytänyt. Sitten oliko päivillä puheenvuoropyyntö vai käsi muuten vaan pystyssä tuossa aiemmin? Joo, anteeksi, ei ollut puheenvuoroa, kiitos. Okei, selvä homma. No, Anne voi sitten siinä tapauksessa jatkaa. Onko meillä muita ajatuksia tulevasta? Mietin, että onko täällä yhtään heitä, joita haastateltiin. Onko täällä esimerkiksi Saija, mä näin täällä, että haluaisiko joku näistä, jotka olivat mukana haastateltavana, niin kommentoida ja ideoida tulevaa? Moi, joo, olen täällä. Kiitos. Mä jotenkin yhden tuohon, että jotenkin tuntuu siltä, että vastahan se oli toissapäivänä ja hirveästi aikaa siitä on kulunut, että ihana kuunnella teidän pohdintaa ja keskustelua ja paljon tärkeää nousua, mutta yksi mitä mä ehkä itse tässä mietin jotenkin on ehkä se niin kuin post-korona, koska me nyt uskalletaan todeta ehkä alkavamme elää sitä, ja niin kuin miten erilaiselta tämä aika on näyttänyt niin kuin jotenkin tätä niin kuin sukupolvistunutta kokemusta siitä, minkä kanssa me nyt on eletty vanhempana tai lapsena tai työntekijänä tai naisena tai miehenä. Ja mä ehkä heräsin pohtimaan niin kuin sitä, kun mulle itselle on ollut aika keskeisessä asemassa jotenkin tämä turvallisuuden tunne ja se lauma-ajattelu. Ja miten erilaiselta se nyt ehkä näyttää lasten silmissä ja meidän aikuisten silmissä ihan niin kuin käytännön esimerkkinä ehkä ainoa, minkä mä osaan tähän äkkiä ottaa, kun en ole ajatellut ajatusta valmiiksi, on, että tavallaan korona-aikana monet meistä aikuisista, ollaan me sitten oltu etätöissä tai ei, mutta tavallaan ne sosiaaliset kontaktit on niin kuin ajettu minimiin, ja jos on jotain yhtä kahta ehkä nähnyt mieluiten ulkotiloissa, ja tavallaan, niin kuin, että meiltä on se lauma jäänyt pois, kaikella, mitä se sitten pitääkään sisällään ja tarkoittaa. Mutta sitten taas lapset kouluissa on jotenkin, heillä on ollut niinku päinvastainen kokemus, että monella koulun pihalla on esimerkiksi ollut, ja siis en tarkoita, etteikö se olisi oikein, ja niin kuin pandemian kannalta hyvin ajateltu, mutta nyt on esimerkiksi koululuokittain välitunnit vietetty vain ja ainoastaan sen oman koululuokan kanssa määrätyllä alueella. Saatteko te kiinni, mitä mä jotenkin ajan takaa, että aikuisilta on lauma kadonnut ja sitten taas lapset on elänyt vain ja ainoastaan laumassa. Et niin kun, kuulin yhden pienen ihmisen vähän ihmetellen, että jos syksyllä ei ole enää korona, mistä mä tiedän, missä kaikki mun kaverit on siellä pihalla, kun nyt he on ollut siinä koko luokka aina yhdessä ja vain ja ainoastaan kaikki yhdessä ja samassa paikassa. Anteeksi, pitkä puheenvuoro, toivottavasti joku tavoitti jonkun punaisen langan, mutta ehkä just tätä, että miten erilaiselta se kokemus näyttää ja mitä se sitten oikeasti jatkossa tarkoittaa, jos aikuiset on kadottanut lauman ja lapset on laumaantunut. Tosi hyvä näkökulma mun mielestä, ja sitten se myöskin
nyt se on tietenkin hellittänyt se pelko, mutta me elettiin aikaa, missä toinen ihminen, jos ei se ollut välittömässä samassa taloudessa elävä henkilö, niin oli aina potentiaalinen koronan levittäjä. Eli tämmöinen, niin kuin, että väistä ja pidä metrin väliä ja kenenkään hymyä, että näe, kun kaikki on maskien takana. Että onhan sekin niin kuin triggeröivää ja varmasti niin kuin on ollut monille sellainen niin kuin vaihe elämässä, josta niin kuin jää jälkiä tai jonka keskellä on pitänyt selviytyä. Siinä on kyllä paljon semmoista pengottavaa vielä. Joo, ja onhan se ihan hurja ajatus, että kun tuut kotiin, jos vaikka ajatellaan niin kuin terveydenhuollon työntekijöitä tai näitä niin kuin nimenomaan niin kuin koronavastaanotoilla työskenteleviä, infektiovastaanotoilla tai päivystyksessä työskenteleviä tai teholla työskenteleviä, tuut kotiin, niin et tiedä, uskallatko halata omaa lasta. Mikä ristiriita? Minkä ristiriidan se herättää, että tekisi mieli, mutta että täytyy käydä jossakin koko vartalon desinfiointiin ennen kuin uskaltaa olla niin kuin jotenkin niin kuin luontevasti ja uskaltaako siltikään pelkää, että tuo jostain kotiin tai jollekin tuota, niin kuin perheen vanhemmalle ihmiselle tai johonkin riskiryhmään kuuluva, että millaisia jännitteitä ja pelkoja se aiheuttaa, niin onhan se ihan hurja ja varsinkin se alku, kun ei yhtään tiennyt, että mitä tapahtuu, ja onneksi ei tiennyt, että tämä kestää näin kauan. Niinpä. Tuossa koronassa tulee varmasti olemaan pitkälle ja paljon puitavaa, koska on nimenomaan on hukattuja mahdollisuuksia, tarkoitan silleen, että jotain siistiä olisi pitänyt tapahtua, mutta sitten ei tapahtunutkaan. On sairastuneita henkilöitä, jotkut sairastuja joutuu karanteeniin ja jotkut sairastuu tosi pahasti. Ja sitten nimenomaan toi niin kuin pitkittynyt odotus, että koska tämä helpottaa, ja mä luulen, että siinä tulee olemaan läpikäytävää vielä niin kuin monesta näkökulmasta ja pitkälle ajalle. Jos yksi hyvä asia koronasta pitää sanoa, niin mun mielestä tämä Trauma Cafe vähän niin kuin alkoi tällaisena korona-ajan sivutuotteena, että se oli hyvä homma ainakin. Mutta Saija nosti käden pystyyn, niin antaa Saija jatkaa. Mä olisin ehkä jatkanut vähän samaa säveltä, mitä sä tuohon jo toit. Eli ei unohdeta, että paljon tässä on kuitenkin myös näitä hyviä sivutuotteita. Ja sitten toivottavasti ei kuulosta mitenkään vähättelevältä tai jotenkin minimoivalta, mutta mä näkisin kuitenkin itse, että esimerkiksi viikonlopun järkyttävän ja monella tapaa monelle varmasti hyvin traumatisoivankin jalkapallomatsin jälkeen, niin kuitenkin näkisin just ton lauma-ajatuksen ja sitten sen, että älä tule lähelle molempien turvaksi jotenkin, mitä on totta kai kaikki miettinyt, että kauanko sen pois oppimisessa menee, niin silti siellä kentällä fyysisesti, spontaanisti kyllä näkyy nimenomaan se toisten läheisyys ja niin kuin ne halit ja ne taputukset olkapäillä ja se jotenkin, joka vaan tuli niin kuin selkäytimestä. Ja sitten toisaalta siellä katsomosta toiseen se valtava yhteisöllisyys. Et niin kun, jos semmoisen pienen toivonpilkahduksen vois siihen haluta nähdä, että mistä se sitten kertoo. Ja kyllä mä luulen, että näistä etäisyydenpitotavoista oppii kyllä hirveän nopeasti pois. Ainakin olen valmis, täysin valmis luulemaan näistä. Samoin. Joten ehkä tulevaisuudessa traumasummit voi toteutua myös ihan fyysisenä tapahtumana. Joo, ja sitten kun kuitenkin on
toinen hyvä puoli on tietenkin tämä, että nämä etäyhteydet, kaikki on ottanut etäyhteydet käyttöön, että sitten on tapahtumia, jotka tapahtuu hybridinä, että voi osallistua sekä paikan päällä että netin välityksellä. Mm. Kyllä. Mutta täytyy se live traumakafe tämmöiset koronan päättäjäiset pitää jossain vaiheessa. Hyvä ajatus. Tässä alkaa niin sanotusti vanha kunnon lähetysaika lähenee loppua. Haluaisitko Anne johdattaa meidät joillain loppukommenteilla ja loppupointeilla kohti tämän iltaisia jalkapallopelejä te jalkapallointoilija? Joo, no mitään suuria viisauksia ei nyt ole tässä vaiheessa iltaa päässä, niin mä ihan yksinkertaisesti vaan kiitän kaikkia sekä tätä omaa porukkaa järjestämisestä että sitten kaikkia eri tavoin osallistuneita. Tämä oli tosiaan todella niin kuin huippujuttu ja tästä on hyvä sitten jatkaa. Ja jos tulee ajatuksia, niin ilman muuta meille voi laittaa myöhemminkin viestiä tulemaan. Niin otetaan kyllä ideoita vastaan. Myös traumakafe-aiheiksi. Hyvä. Olisiko Kati, Marika tai Johanna vielä halunnut lisätä tähän jotain? Ei munkaan puolesta mitään muuta kuin, että kiitos. Kiitos muun. Samoin. Kiitos mun puolestaan ja oikein hyvää kesää kaikille. Kiitos myös mun puolesta. Mä kirjoittelin tänne hirveästi näitä mahdollisia jatkon teemoja ja kaikkea, että mitä voisi sitten sekä livenä että tälle etänä lähteä kehittelemään. Niin kiitos hirveästi näistäkin ideoista, mitä saatiin tässä tunnin aikana. Ehdottomasti. Kiitos vielä omastakin puolesta tietysti Traumasummitin järjestäjille ja teille hyvät vieraat, että olitte antamassa palautetta ja kiitos kaikista lämpimistä ajatuksista tätä Traumakafeeta ja Traumasummittia kohtaan. Iloatoivoa.fi. Ehdottomasti kannattaa käydä kurkkaamassa, mitä sieltä löytyy. Sitten Johanna on tuonne chattiin laittanut pari hyvää linkkiä. Ottakaa itselle ilman muuta jemmaan. Sieltä löytyy hyviä keskustelun aiheisiin liittyneitä juttuja. Facebookissa Trauma-informoitu sote- ja ope-ryhmä. Jos en ole ihan väärin ymmärtänyt, niin se voisi olla aika hyvä paikka keskustella muun muassa näistä ajatuksista, mitä seuraava Traumasummit voisi pitää sisällään, eikö vaan? Joo. Varmaan tämä videokin jaetaan sinne, niin sinnekin voi jatkaa kommentointia sitten. Just näin. Okei. Eli Trauma-informoitu sote ja ope muistutuksena vielä. Ja tässä vaiheessa kiitos teille kaikille panelisteille ja vieraille. Ei muuta kuin oikein mukavaa kesää ja toivotaan, että Suomi voittaa jalkapallossa.